vihreätä, yellow label, musta chai tee. Hoi. Hei, olen Toni Anttila ja leikkaan tämän tulevan Lentävä lehmä -filmsin Uneton 48 lyhytelokuvan. En tiedä vielä, että onko itse kuvauspaikalla ottamassa matskuja vastaan ja kääntämässä niitä. Toisaalta siinä saisi ehkä vähän nukuttuakin. Toisaalta mä pystyn aloittamaan hommia paljon aikaisemmin, jos mä saan pystyn aina katsomaan niitä materiaaleja. Pitää katsoa vielä. Enköhän mä siellä ole. Jossain nurkassa aivastelemassa koirien takia. Mutta aikatauluihin ei ole varsinaisesti laitettu sitä, että milloin mun hommat alkaisi, mutta idea on kuitenkin just se, että samaan aikaan kun kuvataan jotain, niin mä myös leikkaan sitä, mitä on siihen mennessä kuvattu. Perjantaina mennään vielä, mitä olisi ainakin tarkoitus illalla, tehdä pieni workflow-testi, että kaikki laitteet toimii ja paljonko kestää rendata asioita ja mikä sitten sitä kautta saadaan laskettua se, että mikä on viimeinen hetki, milloin pitää laittaa leffa ulos koneesta. Se, että onko kaikki tekemässä samaa leffaa, että tuleeko siitä sitten jotain, että ei, mutta kun me suunniteltiin näin, mutta ei, mutta kun tämä oli tämä idea. Ja just, että kuinka hyvin kuvaukset onnistuu sen mukaan, että mikä on se niin kuin käsikirjoitus ja mitä kaikkea siellä tai kuinka hyvin pystytään niin kuin toteuttamaan se käsikirjoitus, mikä ollaan tehty, että onko se liian monimutkainen tai muuta. Mutta Kari ainakin lupasi tehdä silleen suht yksinkertaisen käsikirjoituksen. Sanoi olevansa yksinkertainen mies, niin sieltä tulee yksinkertainen tarinakin. Mä käyn sekoittelemaan tuota makroonia. Mä oletan, että meidän catering tulee olemaan paljon parempi. Varsinainen työ rupeama silleen niin kuin, että katsotaan ohjaajan kanssa kautta itse yksin näprään yöllä, niin se sijoittuu just sinne lauantain ja sunnuntain väliselle yölle. Muista, oliko se niin kuin deadline sovittu johonkin 10 mennessä. Taisi olla 10, jolloin siitä sitten menee värimäärittelyyn ja äänileikkaukseen vielä siitä. Mä oon Antti ja mä oon tämän projektin äänisuunnittelija. Mun tehtäviin kuuluu siis tämän elokuvan äänimaailman luominen. Eli kaikki mitä siihen sisältyy, kuten niin kuin kaikki atmosfäärit ja tehosta äänet. Sitten varmaan mun tehtäväksi sitten tulee vielä varmaan niin kuin äänen miksaus ja masterointi. Mutta sitten varsinaisesti homma lähtee vasta siinä vaiheessa, tosiaan silloin perjantai-iltana. Heti kun mä pääsen duunista itse, eli mä en ole ihan heti ensimmäisen parin tuntiin prokiksessa mukana vasta heti kun pääsen keikalta. Ja siinä vaiheessa on sitten tarkoitus niin kuin käsikirjoittajan kanssa ja mahdollisesti ohjaajan kanssa miettiä vähän sitä sellaista tunnelmaa, mitä siihen halutaan tähän hommaan, tähän projektiin luoda. Mä oon aika varma siitä, että niin kuin tämän viikonlopun ajalta se tulee mulla olemaan semisti hektistä. Eli joudutaan tehdä aika rankkoja päätöksiä lyhyellä ajalla ja joudutaan karsimaan asioita. Et jotkut johonkin ideoihin ei välttämättä vaan riitä aika. Että se on sitten saatetaan joutua, saattaa olla jopa sillä lailla, että mä lähden tekemään jotakin tiettyä soundia siihen. Mutta sitten todetaan jossain vaiheessa se, että tämä ei saa tätä valmiiksi. Ja mä oon tehnyt monta tuntia sen eteen, ja sitten siinä vaiheessa joudutaan karsissa ja joudutaan mennä jollekin tosi simpelillä vaihtoehdolla, joka oli tyylissä ensimmäinen vaihtoehto, joka olisi kaikkein nopein. Tämä on oikeastaan se äänimaailma, mitä mä haluaisin tähän projektiin luoda, niin olisi todennäköisesti hiukan kokeellista. Mutta tuottaja ei todennäköisesti ole kauhean paljon sitten se samalla linjalla asian kanssa, että halutaan tehdä perinteistä tyyliä käsittääkseni. Niin muuten niin kuin tästä vehkeestä voisi saada tosi paljon kaikkea kivaa soundia. Tämä lapstil on sen verran uusi juttu mulle vielä, että varsinkin tässä on erilainen vire kuin kitarassa, niin sitten tässä pitää vähän niin kuin opetella tätä ulkoa, että tämä on C6 vireessä. Tästä saa tosi paljon kivaa tällaista, niin kuin, oikeastaan tämä C6 vire on hyvin tyypillinen niin kuin havaijalaisessa musiikissa. Thank you.
Niin, että näin unta justiinsa, että neljäsäksi making offia olisi tullut. Mitä siinä olisi ollut? Mä en muista. En mä kattonut sitä, mä vaan katsoin. Jaha, Joonas on ollut nopea. Et kattonut.